kaikki ja tervetuloa seuraamaan mun ratsastustuntia. Tänään mulla on siis yksityistunti ja menen Starilla, joten mennään hakemaan sitä tarhasta. On tuo riimu. Noin, ja sit mennään hakemaan se. Moikka Star! Nää portit on kyllä niin huonot, että nää aina kaatuu. No ihan sama. Nyt vaan. Noin. Noniin. Noin. Ja sit sidotaan sitä kiinni. Näin, nyt me hakemaan harjapakin varustehuoneesta. Noin, ja sit otetaan harja. Seuraavaksi me hakemaan varusteet. Mä en ois siis halunnut tota satulaa, mutta kun siellä ei ollut sitä mun lempisatulaa, joku oli ottanut sen, joten nyt mä en ois käyttää tota. Mutta on se ihan hyvä. Noin, niin sit vielä satulaa vielä kiinni. Noin, niin sit vielä suitset. Mennään. Brr. Oi! Hitsit mun pää uudestaan. Mä vaan lipsahin. No niin, nyt meni paremmin. Noniin. No niin, sit mennään vaan alkukäynnit. Hyvä. Sitten voisit tulla ton vihreän pystyn silleen, että tuut sitä ravista ja sitten esteen päällä nostat laukan. Hyvä. Sitten toisesta suunnasta. Hyvä. Seuraavaksi voisit tulla silleen, että hyppäät ton vihreän esteen, sitten kierrät tynnyreitten takaa, kierrät sen vihreän esteen ja sitten hyppäät tynnyrit. Okei. Hyvä, ja sitten otat alkuravit ja loppukäynnit. Siis loppuravit ja loppukäynnit. No niin, sulla meni tunti tosi hyvin tänään. Prr. Prr. Hyvä. Noin. Sitten se tulee. Noin. Noin, sit mennään tarhaan. Jenni, voisit se viedä ton Starin suoraan talliin, kun mä alan muutenkin tekemään jo iltatallia? Joo, voin. Pääset sittenkin jo talliin. Noniin, moikka Star, olit ihana tunnilla. Sitten pitääkin vielä viedä ne varusteet varustehuoneeseen. Noin. Noin. Eli kiitos kun katsoitte tämän videon ja moikka!